Todella hieno olla mukana tässä ajatustorissa ja ajankohtaisessa teemassa. Ja osaaminen onkin yksi mun mieliaiheistani ja tietysti keskeinen osa omaa työtä ja myöskin meidän oppilaitoksen perustehtävää. Eli mä toimin Business College Helsingissä laatujohtajana, vararehtorina ja vastuualueisiin kuuluu opintohallinto, laatu- ja tiedolla johtaminen ja on mukana myöskin sitten valtakunnallisissa ammatillisen koulutuksen kehittämisverkostoissa. Meidän oppilaitos on yksityinen toisen asteen ammatillinen oppilaitos ja meidän tehtävämme on varmistaa, että metropolialueella riittää ammattiosaajia nyt ja tulevaisuudessa niin nuorten eli oppivelvollisten kuin myöskin aikuisten eli jatkuvan oppimisen osalta. Ja tässä on muutamia lukuja meidän oppilaitoksesta, eli liikevaihto on sellainen noin 18 miljoonaa, henkilöstöä noin 150 ja opiskelijoita vuosittain noin 3200. Tutkinnoista meillä on perustutkintoja kaksi, liiketoiminnan perustutkinto ja tieto- ja viestintätekniikan perustutkinto. Ja nämä on meidän isoimmat tutkinnot ja ollaan Suomen suurimpia kouluttajia. Meillä on myöskin nämä englannin kielellä, joten meillä on monia kansallisuuksia, noin 70 kansallisuutta meidän oppilaitoksessa ja opiskelijoiden noin 35% äidinkieli on muu kuin suomi, eli ollaan hyvin monikulttuurinen oppimisyhteisö. Ja sen lisäksi meillä on näitä tukevat ammatti- ja erikoisammattitutkinnot, eli sitä jatkuvaa oppimista aikuisille työelämässä oleville. Jos ajattelee osaamista ja sen kehittämistä, niin sehän on hyvin ajankohtainen aihe ja liittyy myöskin työssä jaksamiseen ja hyvinvointiin. Suomalaisten työkyvyttömyyseläkkeistä puolet myönnetään mielenterveysongelmien takia. Tämähän on iso haaste meille. Ja myöskin pandemian aikana nuorten ahdistus- ja masennusoireilu on lisääntynyt huomattavasti. Eli hyvinvointi tukee osaamisen kehittämistä ja hyvinvoiva työ- ja oppimisympäristö mahdollistaa jokaisen omien vahvuuksien optimaalisen käytön. Hyödyntämisen eli se on myöskin työn imua ja kukoistusta. Ja nyt Sitra julkaisi vuoden alussa megatrendit vuodelle 2023 ja täällä on myöskin sitten ammatilliselle koulutukselle suuntaviivoja kehittämiseen. Eli siellä on muun muassa ekologinen jälleenrakennus, korjaava ja uusintava talous ja kokonaisvaltainen hyvinvointi. Eli näissä kaikissa nostetaan esille tätä tulevaisuuden osaamistarpeita ja myöskin tätä hyvinvointinäkökulmaa. Tämän hallitusohjelman ohjelmaan on myöskin sisältynyt työ 2030-ohjelma, joka on tuottanut ja koonnut tutkimusaineistoa työelämän tilannekuvasta ja tulevaisuuden tarpeista. Ja ohjelmassa on kehitetty ja levitetty työhyvinvointia ja tuottavuutta lisääviä toimintamalleja ja työkaluja. Ja tässä on yksi nosto, eli 5 ratkaisua hyvinvoivaan ja tuottavaan työelämään. Eli luottamus, vuoropuhelu, yhdessä oppiminen, luovuus ja johtamisen kehittäminen. Työ 2030 ohjelma nosti myös teesit huomiseen johtajuuteen. Ja nämä teesit tukevat ja ovat linjassa positiivisen johtamisen kanssa ja johtajuuden keskiössä on ihmiskäsitys ja johtajuuden kehittäminen. Mä kerron tässä meidän organisaation kokemuksia positiivisesta johtamisesta ja sen toimintamallien hyödyntämisestä organisaatiossa. Tämä positiivinen johtaminen, niin siihen me tutustuttiin Sanna Wenströmin johdolla opetushallituksen ammatillisen koulutuksen kehittämisen kautta ja noin 5 vuotta ollaan nyt sovellettu tätä teoriaa. Ja positiivinen johtaminen on perustana osaamisen ja vahvuuksien laaja-alaiseen hyödyntämiseen. Ja tosiaan Sanna Wenström Oulun ammatillisesta opettajakorkeakoulusta on väitellyt tästä ja,
Ja tähän liittyy tämä Pride-teoria, josta hän on tehnyt myöskin kirjan. Ja positiivisen johtamisen osatekijöinä nähdään 5 eri näkökulmaa, joita sitten hyödynnetään tässä hyvinvoinnin kehittämisessä, positiivisen organisaation edistämisessä. Ja osana tätä positiivista johtamisen teoriaa on myöskin laaja vahvuusnäkemys, eli voimakehätyöskentely. Ja tämä perustuu humanistiselle käsitykselle ihmisestä, tiedosta ja oppimisesta. Ja työyhteisön ja johtamisen kehittämistä tehdään laadullisten tutkimus- ja arviointimenetelmiä hyödyntämällä. Jos ajattelee positiivisen organisaation kulttuurin rakenteita, niin sieltä löytyy sitten nämä tasot. Eli siellä on yksilötaso, jossa on tämä itsensä johtaminen, omien vahvuuksien käyttö, positiivisena johtajana ja esihenkilönä toimiminen ja kehittyminen. Tiimitasolla tulee tiimitoiminnan tukeminen, jaettu johtajuus, tiimin osaamiset ja vahvuudet ja niiden hyödyntäminen tehtävissä, kehityskeskustelut tai onnistumisen keskustelut, osaamisen kehittäminen ja se jatkuva perehdytys, mitä tässä hetkessä tarvitaan. Organisaation näkökulmasta tulee nämä organisaation rakenteet, johtamisen menetelmät, johtamisjärjestelmä, päätöksenteko, tavoitteet, organisaation kyvykkyydet, arvot ja kulttuuri. Ja entistä enemmän myöskin ollaan tekemisissä toimintaympäristön ekosysteemin kanssa. Eli sitten verkostot, kumppanuudet, yhteiskehittäminen, hankkeet, vaikuttaminen ja edunvalvonta ovat taas sitten ekosysteemiin liittyviä näkökulmia. No meillä tätä positiivista johtamista ja pedagogista hyvinvointia näillä eri tasoilla on toteutettu yksilötasolla, eli tuolla minä-tasolla yksilöllisinä vahvuuskeskusteluina tai ohjauskeskusteluina, ja niitä on toteutettu sekä opiskelijoille että henkilöstölle. Pedagogiikan näkökulmasta tämä hyvinvointi ja ammatillinen kasvu, niin sitä on tuettu tällä laajalla vahvuusnäkemyksellä ja osaamisidentiteetillä, ja näin myöskin edistetty minäpystyvyyttä. Henkilöstön näkökulmasta tulee ohjausosaamisen kehittäminen ja ohjausta tukevat menetelmät, työvälineet ja harjoitukset. Ja työyhteisön osalta meillä on tiimirakenne. Tiimitoimintaa on tuettu tiimien vahvuuskeskusteluilla ja siellä on tiimitaulu käytössä ja siihen liittyvät toimenpiteet, joilla on edistetty myönteisiä käytänteitä, vuorovaikutusta, vahvuuksien hyödyntämistä työtehtävissä ja resurssoinnissa. Ja tätä kaikkea on sitten tukenut meidän strategia, kulttuuriteemat, ydinosaamiset, jaettu johtajuus ja tiimi vastaavien työ ja tavoitteet ja palkitseminen. Osaamisidentiteetti käsitteenä on laajempi käsite, eli yksilön käsitys itsestään osaajana ja toimijana muuttuvassa työelämässä ja yhteiskunnassa. Eli se laajentaa ammatti-identiteetin käsitettä, joka tyypillisesti viittaa vain yhteen tutkintoon, työtehtävään tai ammattiin. Ja osaamisidentiteetissä voi olla sisällä useampia ammatti-identiteettejä. Ja osaamistahan hankitaan monin eri tavoin ja myöskin osaamista perinteisessä mielessä voi olla hyvin monen tyyppistä. Eli siellä tulee myöskin taitoja, asenteita ja resursseja. Ja tämä osaamisprofiili tai potentiaalihan on yksilöllinen ja kehittyy tässä matkan varrella. Ja samassa kehittyy myös käsitys omasta itsestä. Eli tässä on itsensä kehittämisen polkua. Tähän osaamisidentiteettiin liittyy tämä laaja vahvuusnäkemys, eli voimakehä, missä vahvuuksia luokitellaan 6 eri vahvuuteen. Eli siellä on luonteen vahvuudet, jotka heijastaa meidän identiteettiä ja arvoja, ja nämä liittyy myöskin hyvän johtamiseen. Eli näitä voi olla esimerkiksi oppimisen ilo, näkökulmanottokyky, harkitsevuus, huumorintaju, sinnikkyys. Kyvykkyydet on synnynnäisiä,
vahvasti perinnöllisiä, niin ne selittää sen, minkä takia esimerkiksi meillä on helppo tehdä joitakin asioita, ja nämä pysyy melko vakaana läpi elämänkaaren. Ja siellä on esimerkiksi kielellinen lahjakkuus, matemaattis, looginen lahjakkuus, vilkkaus, rauhallisuus, säännöllisyys, joustavuus, varautuneisuus tai sosiaalisuus. Sitten on osaaminen ja taidot, sitä perinteistä, mitkä on opittavia ja kehitettäviä. Eli siellä on yleisiä työelämätaitoja ja tulevaisuuden työelämätaitoja. Kiinnostukset taas sitten motivoi ja suuntaa vahvuuksien käyttöä. Että vaikka me osattaisiin tehdä paljon, mutta jos sitä motivaatiota ja kiinnostusta ei ole, niin ei näitä tule myöskään sitten harjoiteltua. Arvot luo sitä merkityksellisyyttä ja ohjaavat valintoja. Eli siellä on esimerkiksi oikeudenmukaisuus, inhimillisyys, muista huolehtiminen, viisaus ja rohkeus. Ja kuudentena vahvuuden lajina on resurssit, jotka voi olla myöskin ulkoisia. Eli siellä on esimerkiksi henkistä hyvinvointia, ihmissuhteita, uni, terveys, työyhteisön vuorovaikutus, perhe, riittävä toimeentulo, esimiehen tuki. Ja näitä yksilöllisiä vahvuuskeskusteluja, voimakehäprofiilia ollaan hyödynnetty nykytilanteen kartoitukseen, esimerkiksi oppimisen, työtehtävien, tiimin tai hankkeen perustehtävän ja tavoitteiden näkökulmasta, myöskin valinta- ja muutostilanteissa ja urasuunnittelussa opiskelijoiden osalta, minkälaisia vahvuuksia tarvitaan tai esimerkiksi kriisitilanteessa, minkälaisia vahvuuksia tulee ottaa käyttöön. Ja sitten on myöskin palautumisen ja jaksamisen näkökulma, minkälaisia vahvuuksia tarvitaan, jotta jaksaa ja palautuu. Ja tähän liittyy myöskin rammamalli ja sport- ja wellness-kortit. Ja nyt kun näitä vahvuuksia lähdetään hyödyntämään tiimissä, voidaan tehdä työnjakoa, voidaan tuunata omaa työtä, voidaan ottaa huomioon sopivan tasoiset haasteet ja elämäntilanne. Ja tässä kartutetaan sitä näkemystä itsestään osaajana ja asiantuntijana, jolloin saadaan valmiuksia tuohon muuttuvaan työelämään ja kasvatetaan, edistetään osaamisidentiteettiä ja positiivista psykologista pääomaa ja samalla myöskin sitä organisaation aineetonta pääomaa. Eli sieltä tulee minäpystyvyyttä, optimismia, toivoa ja resilienssiä, mikä sitten taas auttaa jaksamaan työssä ja lisää sitä työnimua. Tässä on Sitran muistiosta, miten huomata yhä moninaisempaa osaamista. Tässä on esimerkkinä meidän oppilaitoksen opintotoimisto, miten tehtäviä on jaettu. Ja se, että vahvuuksien näkyväksi tekeminen ja sanoittaminen on edistänyt myöskin ymmärrystä erilaisista vahvuuksista, lisännyt yhteenkuuluvuutta, luottamusta ja turvallisuutta työyhteisössä. Ammatillisen koulutuksen johtamisen kehittämisen hankkeen yhteydessä meillä otettiin käyttöön hyvinvointimentorit vuonna 2021. 6 hyvinvointimentoria, näiden hyvinvointimentorien johdolla sitten on käynnistetty tiimien vahvuuskeskustelut. Ja näin edistetty sitä tiimitoimintaa ja myöskin sitten hyvinvointia. Ja meillä työkaluna on ollut tiimitaulu. Ja tuossa yläosassa on koottu sitten jokaisen tiimin jäsenen tuomia vahvuuksia tiimin toiminnan näkökulmasta. Ja alaosaan on sitten tuotu näkyviksi tiimin perustehtävää, asiakaslupausta ja tiimilupausta ja supervoimia. Ja myöskin sitten tämän positiivisen johtamisen näkökulmasta, miten näitä vahvuuksia hyödynnetään positiivisena käytänteinä, vuorovaikutuksena, vahvuuksena ja ilmapiirin edistämisenä. Ja nämä on voitu toimittaa sitten jokaiselle henkilökohtaisesti tämä taulu näkyviin, tai sitten se voi olla jossain keskeisellä paikalla tiimillä näkyvissä. Ja tässä on näitä työvälineitä, työkaluja, mitä me ollaan käytetty näihin vahvuuskeskusteluihin. Eli voimakehä on tämmöinen ohjauskonsepti, jota voi käyttää siis sekä henkilöstölle että opiskelijoille.
Ja siihen kuuluu tämmöinen voimakehäsetti, missä on 600 vahvuuskorttia, eli tämä auttaa sitten sanoittamaan niitä omia vahvuuksia ja tuo kankainen työskentelyalusta. Voimakehästä on myöskin olemassa tämmöinen digitaalinen osaamis- ja oppimisalusta, mikä on myös käytössä ja sitähän käytettiin tässä koronan aikana etätyöskentelyyn. Ja sitten on myöskin näitä lisävahvuus- ja kehityskeskustelukortteja, sport- ja wellness-kortit, joilla voidaan myöskin sitten tuoda lisää näkökulmia näihin keskusteluihin ja vahvuuksiin. Ja tässä oli tämä mun esitys näin lyhyesti. Kiitos. Ja nyt sitten voi esittää kysymyksiä. Kiitos munkin puolesta Emilialle ja Finanssiakatemialle, että päästiin mukaan tähän ajatustoriin ja tämä on ihan mukava keskeinen teema meillä tänään esillä, osaamisen kehittäminen. Ja meillä on Tuomaksen kanssa vähän tämmöinen niin kuin taustottava tarina tähän. Mietitään sitä, että kenen vastuu, kenen hyöty osaamisen kehittäminen finanssialan työpaikoilla on. Ja ehkä toivotaan vähän tutkimustulosten ja vähän muidenkin ajalta, niin työpaikkoja yritetään kannustaa miettimään sitä, että onko meidän osaamisen kehittämisen tavoissa jotakin uuden ajattelun paikkaa. Ja me ollaan jaettu tämä meidän alustus nyt niin, että molemmat käyttää 10 minuuttia tai yhteensä pitäisi tulla semmoinen 20 minuutin setti. Ihan lyhyesti, niin mä edustan tässä Ammattiliitto Proota. Me ollaan työelämän edunvalvoja, tuetaan jäsenten toimeentulo, osaamista, hyvinvointia ja monialainen ammattiliitto, johon kuuluu esihenkilöitä, asiantuntijoita, toimihenkilöitä monella eri alalla. Että meillä taitaa olla nyt kaikki yrityskohtaiset työehtosopimukset mukaan lukien parisataa työehtosopimusta tänä päivänä neuvoteltavana. Ja näistä finanssialan sopimuksista niin me ollaan työehtosopimusosapuoli yhdessä Paltan ja YTN:n kanssa ja rahoitusalalla ja sitten vakuutusalan työehtosopimus meillä on Paltan kanssa kahdestamme. Ja mun tiimiläisiä ainakin Kaitos on Jari, joka on myös perehtynyt paremmin näihin osaamisen kehittämisen teemoihin, niin on täällä läsnä tässä ajatustorilla. Että oikein mukava tosiaan olla mukana. Ja me yritetään tosiaan Tuomaksen kanssa niin kun katsoa vähän 3 kysymystä, että miten finanssialan onnistunut osaamisen kehittämisessä ja ylläpitämisessä ja pitäisikö niitä osaamispanostuksia tai ehkä osaamisen kehittämisen tapoja ehkä miettiä jollain tavalla uusiksi ja sitten vähän sitäkin, ennen kaikkea Tuomas pohtii sitä, että miten yhteiskunnassa nyt tällä hetkellä jatkuvaan oppimiseen merkitys noterataan ja tämän tyyppiset teemat tulee esille siinä. Mä yritän tätä omaa alustuspuolikastani tarkastella vähän tämmöisen STTK on aika uuden niin kuin viitekehyksen kautta. STTK:ssa on mietitty 4 näkökulmaa osaamiseen ja vähän finanssialaa ajatellen yritän tätä viitekehystä vasten tarkastella näitä tämän hetken tilanteita. Ja nämä 4 näkökulmaa resurssien lisäksi, joka on sitten toi 5, niin STTK:ssa on mietitty sitä, että koulutus- ja osaamistason nosto on tänä päivänä tärkeää ja sen pitäisi olla kaikille mahdollista myös työuran aikana. Toinen näkökulma on osaajapula ja muuttuvat osaamistarpeet ja tähän liittyen voisi nostaa finanssialaa ajatellen esille sen, että tutkintoa pienempienkin osaamiskokonaisuuksien tarjontaa tulisi koulutuksessa lisätä ja tietenkin myös niinkin pitkälle, että voidaan edetä aina tutkintoihin saakka, kun osaamiskokonaisuuksia yhdistellään. Koulutuksen laatu ja yhdenvertaisuus on
toi kolmas näkökulma, ja siihen ehkä voisi ajatella tältä näkökannalta finanssialaa ajatellen, että jatkuvan oppimisen tarjonnan tulee olla helposti saavutettavaa, puhutaan sitten joko työpaikan sisällä tarjottavasta koulutusta tai osaamisen kehittämistarjonnassa tai sitten tavallaan markkinoilta hankittavasta. Ja sitten ehkä tuohon oikeudenmukaisen siirtymän vahvistaminen ja osaamista kehittämällä, niin siitä näkökulmana finanssialalta voisi ajatella, että meidän osaamisen kehittämisen täytyisi olla hirveän suunnitelmallista ja esimerkiksi osaamiskartoitusten määrätietoinen ja systemaattinen käyttäminen, oli työpaikka sitten pieni tai iso finanssialan työpaikka, voisi olla hyödyllistä. Ja sitten tietenkin myös tämä, että osaamisen kehittämisen mahdollisuuksien tulee toteutua työpaikoilla yhdenvertaisesti riippumatta esimerkiksi aikaisemmassa koulutustaustassa tai työtehtävien niin kuin tavallaan hierarkiasta esimerkiksi. Mä tässä nostan muutaman poiminnan tämmöisestä Finanssityö 2030-hankkeen kyselytutkimuksesta, joka me tehtiin yhdessä Finanssiala ry:n ja Paltan ja YTN:n kanssa viime lokakuussa. Sen kyselytutkimuksen avulla selvitettiin muun muassa digitaalisia toimintatapoja ja jatkuvan oppimisen käytäntöjä työpaikoilla. Vaikka tämä kyselytutkimus koski rahoitusalaa, niin mä uskaltaisin väittää, että ainakin jossain määrin nämä tulokset on yleistettävissä myös vakuutusalalle, niin sen takia ajattelin, että tätä voitaisiin meidän yhteisessä tilaisuudessa jonkun verran tarkastella. Sellainen relevantti tämän käsiteltävän teeman kannalta relevantti kysymys on ensinnäkin se, että miten henkilöstön rakenne on muuttunut vuoden 2020 jälkeen. Tässä on taustalla sellainen, että me tehtiin tämä kysely niin kuin tavallaan uusintana. Me tehtiin silloin koronapandemian alettua. Haluttiin heti saman tien nähdä, että mihin suuntaan finanssialan tai rahoitusalan työ on rakentumassa. Ja nyt tehtiin uusintatutkimus vajaan kahden vuoden jälkeen sit ensimmäisestä tutkimuksesta. Ja se, mikä tässä tuli esille ja joka on osaamisen kehittämisen kannalta aika oleellista, on se, että murros on edelleenkin vauhdikas ja valtava. Meidän vastaajista, jossa oli sekaisin sekä työnantajapuolen vastaajia että luottamushenkilöitä vastaajina, niin 42% kertoo, että uutta henkilöstöä on rekrytoitu hoitamaan olemassa olevia työtehtäviä, joiden määrä on kasvanut, ja 25%, että uutta henkilöstöä on rekrytoitu hoitamaan uusia syntyneitä työtehtäviä. Ja samalla kuitenkin tällä olemassa olevalla henkilöstöllä on tavallaan työtehtävät monipuolistuneet esimerkiksi niin, että yritykseen on syntynyt uusia työtehtäviä ja olemassa oleva henkilöstökin aiempien tehtävien lisäksi. Ja sitten osa porukkaa on siirretty tekemään uusia työtehtäviä, mikä totta kai tarkoittaa silloin sitä, että toisille, ellei työtehtävät ole vähentyneet, niin toisille jää isompi kuorma kannettavaksi, joka varmaan täytyy jollain tavalla ottaa huomioon siinä osaamiskokonaisuudenkin johtamisessa. Kysyimme, että minkälaiset työtehtävät on niin kuin eniten vähentyneet, pysyneet ennallaan tai lisääntyneet työpaikoilla. Niin tämä ei sinänsä uutinen kenellekin, että erilaiset compliance-tehtävät ja tietoturvallisuustehtävät on vahvasti lisääntynyt, mutta että niiden lisääntymis niin kuin volyymi, jos tämmöistä kertoo, niin se ehkä vähän yllätti, että jopa 2/3 kertoo, että compliance-tehtävät oli tämän 20 vuoden aikana finanssialan tai rahoitusalan työpaikalla tässä tapauksessa niin vahvasti lisääntyneet. Tarkastelimme myös sitä, että minkälaisia osaamisen kehittämisen tarpeita yrityksessä on tunnistettu viimeisen 2 vuoden aikana. Ja tässäkin tosiaan niin kuin aikaisemmissakin niin voinut valita useamman vaihtoehdon. Ja suurimmaksi osaamisen kehittämisen tarpeeksi oli todettu tällainen teknisen osaamisen etätyökalujen hallinta esimerkkinä, niin joissa useampi kuin 3/5 kertoo, että on tämmöinen tai
tunnistettu. Muuttuneisen työn sisältöön liittyvät taidot, esimerkiksi digitalisaation hyödyntäminen, 54% kertoi tällaista. Ja kolmanneksi suurimpana tai tärkeimpänä oli sitten tämmöiset tiimityöskentelytaidot, esihenkilötaidot, yrityksen sisäinen viestintä, alaisissa työntekijätaidot. Osaamisen kehittämisen tavat on varmaan finanssialan työpaikoilla ollut murroksessa jo pitempään, mutta että varsinkin nyt on pandemian myötä, niin siinä tapahtui luonnollisestikin tämmöisestä läsnä tapahtuvasta kouluttautumisesta edelleenkin iso loikka erilaisiin verkossa tapahtuviin kouluttamisiin tai osaamisen kehittymiseen oman työn kautta näin. Sen sijaan toi, että työ pystyisi kehittymään tai osaaminen pystyisi kehittymään kollegoiden jakaman tiedon kautta, niin se ehkä sitten liittyy tähän ehkä uuteen työnteon normaaliin liittyen, niin kuin uuden työnteon normaalin takia, niin onkin vähentynyt. Tai isompi osa on kertoa, vähentynyt kuin että olisi lisääntynyt. Osaamisen kehittämisen määrä kokonaisuudessaan oli näiden vastaajien mukaan niin vahvastikin lisääntynyt, eli 40% vastaajista kertoo, että on, tai niin, joo, että osaamisen kehittämisen enemmän oli 40% verrattuna siihen, että 11% kertoi, että erilaiset osaamisen kehittämisen tavat ovat vähentyneet, niin siinä on aika iso ero. Tämä oli siitä tutkimuksesta, tai kyselytutkimuksesta, jonka teimme finanssialan tai rahoitusalan työpaikoilla. Sitten oikeastaan voisi hypätä sit siihen, että miten tällä hetkellä osaamisen kehittämistä tulisi niin kuin yhteistyössä rakentaa. Tähän liittyy meidän yksi kysymys tänään tässä alustuksessa. Jatkuva vuoropuhelu työpaikoilla uuden reilu vuosi sitten voimaan tulleen yhteistoimintalain mukainen jatkuva vuoropuhelu työpaikoilla on väline osaamisen kehittämiseen. Tämä vuoropuhelu tulee käydä henkilöstön edustajan kanssa yrityksen työyhteisön kehittämiseksi, esimerkiksi henkilöstön osaamistarpeista ja osaamisen kehittämisestä. Tämä vuoropuhelun sisältö tältä osin ja joiltakin muiltakin osin muitakin teemoja jatkuvassa vuoropuhelussa tietenkin, niin vastaa vanhankin YT-lain sisältöä, mutta siitä huolimatta, niin ehkä tässä muuttuvassa ja kovinkin turbulentissa maailmantilanteessa osaamistarpeiden ennakointi ja kartoittaminen organisaatiossa, työvälineissä, työmenetelmissä, toimintatavoissa ja näin poispäin tapahtuvien muutosten niin kuin oikealla tavalla ymmärtämiseksi niin on paikallaan. Jatkuva vuoropuhelu työpaikoille ja tätä kautta tapahtuva niin kuin osaamisen kehittämiseen tarkastelu yhteistoiminnassa linkittää myös sen osaamisen kehittämisen vahvasti niin kuin siihen, myös työehtosopimuskysymykseksi. Ja tässä joitakin vuosia sitten muistan, kun silloin oli kysymys rahoitusalan työehtosopimuksesta ja työnantajaliitossa kysyttiin, että mikä mahtaisi olla Proon ja YTN:n kannalta niin tämän neuvottelukierroksen keskeisin teema, ja otettiin esille se, että miten me pystymme osaamista kehittämään yhteistyössä työpaikoilla niin, että työpaikkoja finanssialalla jatkossakin on. Ja tämä on joskus ehkä vähän niin kuin vaikea mieltää sitä, että mitä työehtosopimusratkaisuilla voidaan tehdä osaamisen kehittämisen eteen, mutta tämä meidän finanssityö 2030 hanke, samaten kuin vakuuttava työ 2030 hanke, jota pyöritettiin sitten vakuutuspuolella, niin on oivallinen esimerkki siitä, että kyllä työehtosopimus osapuolillakin on näkemystä ja halua tuoda osaamisen kehittämiseen liittyvät teemat keskusteluun ja kannustaa siihen keskusteluun ja vuoropuheluun henkilöstöedustajien ja työnantajaedustajien välillä. Ja vielä ihan lopuksi mä nostan tähän yhden slaidin esille.
Tämä on osana tätä työ 2030-ohjelmaa, jonka pieniä palasia nämä finanssityöohjelma ja vakuuttava työohjelma olivat, niin tehtiin tämmöinen MIDOV-tutkimus, Työterveyslaitos, ja Työterveyslaitoksen tutkijat, muun muassa monelle tuttu Tuomo Alasoini oli tässä mukana, niin teki tämmöisen MIDOV-tutkimuksen jatkuvasta oppimisesta työorganisaatiossa, mitkä keinot ovat tärkeitä ja miten oppiminen toteutuu. Toi linkki tuohon julkaisuun, joka julkaistiin muistaakseni 24.3., niin löytyy tuosta slaidista, jota löytyy tuon STEMin sivuilta hakusanalla. Ja pari poimintaa tästä tutkimuksesta. Ensinnäkin tässä oli vähän erikoisesti niputettu rahoitus, vakuutus ja kiinteistöala yhteen, mutta kiinteistöalan tuosta jättää nyt vähän huomioimatta, niin vain 8% työntekijöistä kertoo, ettei olisi saanut viimeisen 12 kuukauden aikana koulutusta, perehdytystä tai ei olisi opiskellut omaehtoisesti. Ja tämä oli niin kuin valtion ja seurakuntien jälkeen, tämä taisi olla tämä meidän niin kuin edustamat alat, niin ihan huippuna tässä, että vain noin pieni osa, toki sekin liian iso osa, mutta pieni osa työntekijöistä antoi tällaisen vastauksen, että olisi jäänyt ilman tämmöistä tätä koulutusta, perehdytystä tai ei ollut myöskään opiskelu omaehtoisesti. Ja toisena poimintana tästä nostaisin esille, että mitkä on niin kuin työntekijöiden tärkeimpinä pitämiä keinoja osaamisen kehittämiseksi. Yleisesti ne oli vertaisoppiminen, kehityskeskustelut ja henkilöstön osallistuminen kehittämistoimintaan. Ja rahoitusvakuutusalan työnantajavastaajista tätä vertaisoppimista piti erittäin tärkeänä 71% ja kehityskeskustelut 65%. Mulle ainakin itselle tämä kehityskeskusteluiden rooli tältä osin tuli vähän yllätyksenä. Täytyy sitä vähän funderata lisää. Mutta tämä, että vertaisoppiminen on noin isossa roolissa, ja kun ottaa huomioon, että miten pandemian jälkeen etätyön tekeminen on esimerkiksi vaikuttanut meidän työn organisointiin siihen, että miten vertaisoppiminen tänä päivänä mahdollistuu, niin tämä asettaa varmasti niin kuin aika isonkin haasteen työpaikoille. Oikein hyvää iltapäivää ja onpa kiva olla tähän iltapäivään pohtimassa niin kuin mitä ajankohtaisimpaa asiaa. Eli osaamisen kehittämisen tarpeet, niihin vastaaminen ja jatkuva oppiminen isona kokonaisuutena tässä. Mä oon tosiaan siis Tuomas Merinemmi, toimin erityisasiantuntijana Tranormeilla, ja siinä ennen kaikkea tämä osaamisen näkökulma tässä kokonaisuudessa on se hyvinkin vahvasti isosti se paketti ja osuus, jota vien eteenpäin. Muutamalla sanalla tuossa vielä Tranormit nyt yleisesti ottaen, niin tosiaan noin 30 000 jäsenen liitto ja yhteisö, ja kokonaisuudessaan sitten tavoitteenamme varmistaa maailman paras työelämä ja osaaminen, ja tämä on ollut meidän tavoite jo ennen tätä työ 2030-hanketta. Olen siis itse rahoitusalan osaamisen kehittämisen työryhmässä, ja sen kautta ihan mukavakin päästä vähän jutustelemaan ja pohtimaan teidän kanssa tätä kokonaisuutta. Alkulmasta löytyviä yhteystiedot, eli ihmeessä voi myös sitten laittaa seurantaa ja olla muutenkin yhteydessä. Jatkuva oppiminen. Haluaisin tähän alkuun ottaa ihan tämän niin kuin yhdelle kuvalle sen kokonaisuuden, joka tähän jatkuvaan oppimiseen liittyy. Eli opetus- ja kulttuuriministeriö OKM on aika paljon tässä menneen kauden aikana pohtinut tätä aihealuetta ja muun muassa tämmöisen jatkuvan oppimisen uudistuksen tiimoilta vienyt tätä asiaa yhteyttä kokonaisuutta eteenpäin. Ja tässä on oikeastaan sen hankkeen tämmöinen tiivistävä kuva, joka maalaa oikeastaan taulun siitä, että mitä kaikkea se oppiminen ja osaamisen kehittäminen niin kuin tässä kokonaisuudessaan on. Ja ehkä tämmöinen niin kuin ajan muutos, moni on varmaan kuullut sen elinikäinen oppiminen, muun sanan, niin tavallaan tämä jatkuva oppiminen, että se on niin kuin ihan alusta loppuun saakka tavallaan ja mahdollisimman monimuotoistakin se oppiminen ja kehittyminen sen matkan varrelta. Ja kuten tuolla ehkä tässä kuvassa hyvin tuolla vasemmassa kulmassa vähän maalataankin sitä kuvaa, että nykyisin osaamisen kehittäminen aikuisiällä on palapeliä, mitä sen ei pitäisi olla. Eli
tämän viime kaudella nyt päätökseensä tulleen kokonaisuuden myötä, josta tosiaan loppuraportti on luovutettu ja tuleva hallitus saa sen oikeastaan käsinsä ja pohtimaan sitä, että minkälaisia elementtejä ja ratkaisuja sitten tässä olisi tulossa sen osalta, että osaaminen myös sitten ja jatkuvan oppimisen uudistusta saataisiin eteenpäin. Miten tämä sitten niin peilautuu tähän kokonaisuuteen, niin on aika hyvin tavallaan tämmöinen peruskysymys siitä, että kuka maksaa, kuka on sen koulutuksen kustannuksien kattaja. Ja tässä suomalaisessa yhteydessä niin meillä on jotenkin aika itsestäänselvyydeksi muodostunut se niin maksuton tutkinto ja tämä kokonaisuus ja ehkä tämä pohdinta myös siihen, että onko se tutkinto aina se oikotie sinne onneen tavallaan ja myöskään se osaamisen paras elementti. Eli tämä keskustelu on ollut nyt käynnissä ja myös tässä viitekehyksessä haluan vähän niin pohtia sitä teidän kanssa, että tutkinto totta kai olisi se paras ja oleellisin pohja, mutta tavallaan mikä sitten se olisi se jatkuvan oppimisen näkökulmat, joilla sitä osaamista voisi päivittää myös sitten työelämän aikana. Yhteiskunta siis itsessään, työnantaja yhä enenevässä määrin, palataan siihenkin itse asiassa hetken päästä lisää, ja yksilö totta kai siinä niin kuin omassa roolissaan. Tämän yhteiskuntatyönantajan näkökulmassa niin ehkä nostaisin sellaisen, että esimerkiksi Sivista ja Akavan tiimoilta tuli juurikin tässä vähän aikaa sitten yhteinen ulostulo Maria Löfgren Akavasta, tosiaan tämän maalasi sen, että verovapautta tulisi olla koulutukseen enemmän, jotta sitä se olisi kaikille saavutettavissa. Esimerkiksi Radioiden osalta me ollaan haluttu puhua myös siitä, että olisi koulutusseteli vähän kuin työnantajan lounaseden tai tämän virkeedun kaltainen etu, sellainen yksivä ratkaisu siihen, joka voisi olla niin kuin mahdollistamassa kouluttautumisen laajemmin. No mitä se sitten tosiaan tämä tutkinnon osalta, niin tässä niin meidän joukossa tavallaan niin merkonomia, tradonomia, ekonomia on tavallaan ne tutut tutkintonimikkeet, mutta sitten se, että yhä enemmän kouluttautumista tapahtuu siten, että vastaavan tasoinen rinnakkainen tutkinto suoritetaan sen ohella. Ja tässä päästään tähän niin pienet osaamiskokonaisuudet keskusteluun. Eli ihan EU-tasolta ollaan tällä hetkellä tuomassa niitä elementtejä siihen, että miten tämmöistä tavallaan pienempiä osaamiskokonaisuuksia kuin itse tutkinto voisi olla mahdollisuus toteuttaa enemmän määrin ja myös niin eri näkökulmissa. Meillä on ollut jo hyviä kokemuksia tietynlaisista tämmöisistä pienemmistä osaamiskokonaisuuksista, mutta esimerkiksi se, että miten esimerkiksi tradenomien osalta juurikin, niin mitä tämmöistä osaamiskokonaisuutta olisi, jotka voisivat myös sitten johdatella eteenpäin esimerkiksi ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittamiseen ja täydentää sitä koulutusta myös sitten matkan varrella. Tämä on sitten näiden pienten osaamiskokonaisuuksien keskustelu EU-tasolla, että sieltä tämä microcredentials-otsikko on tavallaan se, jonka tiimoilta tätä keskustelua on nyt paljon käynyt, ja myös Suomi sitten osaltaan joutuu pohtimaan sen, että miten ottaa sitten tämmöisiä niin kuin uusia osaamisen jatkuvan oppimisen muotoja paremmin käyttöön. Hallitusneuvottelut, eli nyt ollaan tavallaan tässä niin kuin, niin juurikin siinä käännekohdassa. Mainitsin tuosta jo tosiaan se, että se OKM aikaisempi tai niin kuin paperi tavallaan on nyt niin kuin yksi osa tästä. Ja totta kai tässä, että jos seurasta eduskuntavaalien alaista keskustelua, niin siinä tosiaan nämä koulutuksista ei leikata, niin keskustelu oli hyvinkin selkeätä ja myös se, että tavoite saada nuorista aikuisista vähintään 50% korkeasti koulutettuja tämän OECD-mittarin osalta. Eli OECD:n niin kuin koulutuksen selvitys toi esiin sen, että Suomessa tosiaan meidän niin kuin korkeasti koulutettujen määrä on tavallaan pysynyt samalla tasolla jo parisenkymmentä vuotta käytännössä, ja monet muut maat on menneet niin kuin reippaasti ohitse meistä, osassa jopa puhutaan 70%, ja tavallaan tämä keskustelu siitä, että miten tavoitella sitä tuottavuuden toista palasta, missä se osaaminen ja se niin kuin resurssien lisällä oleva se tuottavuus tavallaan niin kuin nostaa sitä myös meidän kilpailukykyä ja henkinen pääoma on tavallaan se askel, joka vie sitten eteenpäin. Korkeakoulun aloituspaikkamäärien lisääminen on mainittu. Tästä muun muassa myös Akavan osalta tuli tämä keskustelu viime viikonloppuna jo aikaisemminkin mainittu. 15 000 aloituspaikkaa, eli tällä hallituskaudella nyt 4 vuoden aikana aloituspaikkoja on lisätty yhteensä korkeakouluun noin 12 000 aloituspaikalla. Ja jotta tähän 50% tavoitteeseen päästäisiin, se käytännössä tarkoittaisi sitä, että näitä aloituspaikkoja lisättäisiin vielä 15 000 lisää. Ja tästä päästään siihen kysymykseen jälleen tähän, että kuka maksaa. Ja totta kai, että jos aloituspaikkojen määrä ja koulutettavien henkilöiden määrä kasvaa, niin myös sitten resurssikysymys on tässä yksi. Tähän me haluamme tasapaino löytää, että myös se, että se työelämän
ohessa tapahtuva jatkuva oppiminen, niin se olisi mahdollisimman tasapainossa ja myös siten, että siitä löytyisi elementit, jotka voisi ottaa. Tämä on se iso kuva ja myös ne megatrenditkin, joita Helikin tuossa ensimmäisessä puheenvuorossaan viittasi, niin, on niin kuin oleellinen osa tätä kokonaisuutta. Mutta miten tämä kokonaisuus sitten niin kuin ihan esimerkiksi akavalaisten tai meidän jäsenten näkökulmasta näyttäytyy, niin on tässä, että kysyimme Tradenomien jäsentutkimuksessa vuosi sitten, millä tavoin työhyvinvointiasi voisi parhaiten lisätä. Ja jos ensimmäiseksi kärkituolokseksi nousee, että kehittämällä osaamista, niin voidaan niin vetää hyvinkin se johtopäätös, että nyt ollaan niin asian ytimessä. Eli että jos työhyvinvoinnin parantaja olisi osaamisen kehittäminen, niin se on niin helppo ratkaisu tavallaan viedä eteenpäin, vaikka ne ratkaisut ei itsessään ole sitten enää niin helppoja. Sillä jos otetaan tämä sama kysymys vähän toisesta näkökulmasta ja tuodaan mukaan sitten Akava Works, mikä on Akavan ajatuspaja, niin heidän näkökulmansa siitä tai kysymykseensä, että mikä estää opiskelun tai osaamisen päivittämisen kohdallasi, niin he ovat siis tehneet tämmöisen laajemman kyselytutkimuksen, jossa tosiaan kysyttiin tätä kysymystä ja vastauksena oli, että ei ole aikaa, 52% oli tämä niin kuin vastaus. Ja toisena tuli tämä, että opiskella tai osaamisen päivittämisellä ei ole esteitä, eli kuitenkin neljäsosa toteaa, että mahdollisuus on kouluttautua hyvin. Ja itse asiassa tuohon aikaisempaan kalvoon vähän viitantajan siihen kustannuksiin, niin täältä myös nousi se, että noin joka viides oli maininnut myös tämän niin kuin rahoituksen puolen, että tavallaan että ei ole tietoa siitä, että miten sitä kustannuksia kattaa. Tämä siis kokonaisuutena on niin kuin isona kuvana tämän niin kuin jatkuvan oppimisen näkökulmassa ja kun puhutaan tavallaan myös sitten, että mitä tässä on niin kuin ihan niin kuin tulon päällä, niin halusin ottaa tähän vielä niin kuin loppuun muutamalla kalvolla tai niin kuin jälkipuoliskolle muutamalla kalvolla sen ehkä sen ajankohtaisimman, mikä on noussut myös tämän kevään aikana hyvin isoon keskusteluun, eli tekoäly. Tämä on varmaan sen läpileikkaava, minkä te kaikki tunnistatte osaltanne se, että miten tämä kokonaisuus toimii. Ja ehkä tämä mun mielestä keskustelu just tämän tekoälyn osalta osittain peilautuu tähän nimeen, eli itsekin tykkään käyttää ehkä tätä tukiäly-sanaa. Eli tekoälystä ei ole tulossa työkaveria, vaan se on tulossa työkalu muiden työkalujen ohessa. Eli tavallaan sen disruption malli tavallaan siinä, että työelämä muuttuu ja uusia työkaluja tulee, uusia tapoja tehdä asioita, niin tulee jatkuvasti eteen. Tämä on siis osaamistarve, mutta myös osaamisen tunnistaja. Ja tässä osaamisen tunnistajan näkökulmassa hieman mitä tuossa Työ 2030-hankkeessa on pohdittuna, niin nostan tähän eteen tämmöisen kuvanäkökulmassa sen, että mitä se osaamisen tunnistaminen tekoälyn näkökulmasta voisi olla. Hedai on siis yksi, mikä pohtii ihan suomalainen joukko, joka pohtii tavallaan tätä tekoälyn hyödyntämistä. Ja tämä on heidän kuvansa ennen kaikkea tästä niin kuin kiertotalouden näkökulmasta nyt esimerkkinä tässä, että miltä se osaamisen visualisointi voisi näyttää. Eli he on kerrostuttaneet useita eri datalähteitä ja koostaneet ne yhteen samaan kuvaan. Eli tavallaan se, että tekoäly pystyy täältä niin kuin löytämään niitä yhteneviä seikkoja, mutta sitten tulee se kysymys siitä, että miten visualisoida se tekoälyn tuottama data meidän näkökulmaan. Eli se big datan koostamisessa, niin tämä on nyt se tekoälyn yksi isoimpia mahdollisuuksia. Mä tähän esitykseen vielä sitten kävin vähän meidän otsikkokysymyksen itse asiassa pohdiskelin ja mutustelin, että miten näitä voisi lähestyä. Ja mä olin itse asiassa, ChatGPT on noussut keskusteluun tässä aika isosti ja halusin käydä aloin käymään ChatGPT:n kanssa keskustelua siitä, että miten nämä teemat nousi. Ja sieltä löytyi itse asiassa aika hyviä tiivistyksiä tavallaan siitä, että mikä on. Eli tässä hieman tosin muokattuna niin vastaus siihen, onko finanssiala onnistunut osaamisen kehittämisen ylläpitämisessä. Eli tämä löytyi mun ja Antin tästä puheenvuoron kuvauksesta tämä kyseinen kysymys. Ja täältä nousee tosiaan, että on aktiivisesti panosta ollut siihen osaamisen kehittämiseen ja ylläpitämiseen. Ja myös sitten, että tavallaan että yritykset on ollut, ja myös sitten ammattijärjestöt ja oppilaitokset on ollut aktiivisesti kehittämässä tätä kokonaisuutta. On myös reagoitu nopeasti, tämä ympäristö on todella niin kuin nopeita muutoksia kohtaava, ja tavallaan se niin kuin tuo mukanaan tiettyä haasteellisuutta tähän niin kuin kokonaisuuteen. Mutta sieltä nousi myös näitä haasteita, eli tämä teknologinen ympäristö myös tämän haastenäkökulman osalta, lainsäädäntö tavallaan vaan kasantuu itsensä päälle, ja myös sitten se, että miten niitä osaajia houkutellaan ja saadaan pysymään finanssialan työtehtävissä ja niin kuin muiden alojen suhteen sekä sitten myös niin kuin yrityksien itsensä sisällä, eli tavallaan se yrityksien ja työnantajien
maine näkökulma on niin kuin myös isosti tässä mukana. Ja myös se, että miten pysyä sen tasa-arvoisessa ja monimuotoisessa näkökulmassa. Toisena kysymyksenä meidän siinä alustuksessa oli myös, että millaista uutta ajattelua osaamisen kehittäminen vaatii finanssialalle. Sieltä nousi tämmöinen pienellä tiivistämisellä tämmöinen 9 kohdan lista. Eli finanssialan näkökulmassa ja jos niin kuin tekoälyä pohtii, eli tavallaan sitä tekoälyn taustalla olevaa dataa ja kokonaisuutta, niin mun on helppo itse todeta nämä samat kohdat, että se joustava oppiminen niin kuin jatkuvan oppimisen näkökulmassa, että me tarvitaan joustavia menetelmiä, olkoon ne pienet osaamiskokonaisuudet tai muu kokonaisuus, joka vie sitä osaamista eteenpäin. Monimuotoista oppimista, eli otetaan huomioon myös ne erilaiset oppijat ja osaajat, joita työpaikalla on. Ja myös totta kai se, että mistä teknologinen kehitys niin on sellainen, mikä varmasti jarruttaa osalla sitä oppimisen mahdollisuuksia ja niitä tulevia työtehtäviä. Niin otetaan kuitenkin huomioon kaikki erilaiset oppijat. Teknologia-avusteinen, eli samaan aikaan kun askeleet menee tavallaan sen työntekemisen osalta ja uuden oppimisen tiimoilta eteenpäin, niin myös se mahdollisuudet oppia on erilaisia. Otin tähän esimerkiksi tämän metaversumin, mutta ihan pelkästään tästä oppimisalustat ja niissä hyödynnettävä tekoäly esimerkiksi on yksi näkökulma, joka niin kuin voisi viedä eteenpäin sitä, että myös teknologia voi olla tukemassa sitä osaamisen eteenpäin viemistä. Johtajuus ja pehmeät taidot, näitä tulikin tässä jo mukavasti ja vähän palataankin niin vielä kohta, eli tavallaan se, että myös se sosiaalisuus ja se toisten kanssakäymisessä se säilyy, että se on kuitenkin niin kuin se joka tulee vaatimaan meiltä yhä enemmän myös tässä niin kuin muuttuvassa ympäristössä ja on totta kai niin kuin meidän yksi voimavaroista. Eettinen ja vastuullinen, että ihan sieltä luonnon monimuotoisesta lähtien niin kestävän kehityksen näkökulma, eli ollaan siinä asian ytimessä tavallaan myös sitten megatrendien näkökulmassa. Monialaista osaamista, tämä kysymysmerkki, että tarvitaanko niin kuin huippuasiantuntija vai moniosaajia, ja selkeästi tämä moniosaajien näkökulma tulee olemaan se yksi, eli niin kuin Antti hyvin kuvasi tavallaan sitä, että useampia tehtäviä kerrostuu niin kuin samoille henkilöille, joten se moniosaaminenkin on sellainen uusi osa-alue, joka vaatii tätä kokonaisuutta. Ja kriittinen ajattelu ja ongelmanratkaisuus, eli se itsenäinen kyky tehdä ja toimia eri tehtävien äärellä, niin on niin kuin oikeastaan aika läpileikkaavakin tässä kokonaisuudessaan. Kaikki mukana, eli se, että monimuotoisuus, myös ne kulttuuriset taustat ja kaikki tämä, niin otetaan mukaan. Ja kyllä tämä käytännön soveltaminen, että se harjoittelu, mikä myös tuossa Antin esittelemissä tuloksissa nousi, niin oli myös tämän ChatGPT:n kanssa käydyn keskustelun pohjalta yksinäistä kokonaisuuksista. Nämä oli siis tosiaan tällainen niin kuin vuoropuhelu ChatGPT vähän niin kuin tekoäly kanssa, että tavallaan niin kuin tässäkin tämäkin niin kuin käytännön osoituksena siihen, että voi olla, että monella teistäkin on jo kokemuksia erilaisista näkökulmista, mutta se, että tämäkin antoi jälleen tavallaan niin kuin reippaasti koostain sitä olemassa olevaa dataa ja sitä olemassa olevia käsityksiä siitä, että mitä esimerkiksi nämä osaamisen kehittämisen tarpeet finanssialalla on, niin koosti yhteen. Tämä oli siis mun osalta tämä esitykseni, ja tosiaan voi olla yhteydessä, tosiaan Tradenomitos on Akavaa, ja tuossa aikaisemmin tulikin monen ottaisen mainittuna myös tämä YTN, eli Tradenomit ovat myös sitten ylevät toimihenkilöt YTN jäsen, eli tavallaan se on se meidän kontaktipinta näin tätä TES-näkökulmaa ja tähän työelämän kysymyksiin ennen kaikkea henkilöstöedustajien lisäksi. Nyt olisi varmaan sopiva hetki ottaa esille meidän kysymykset ja käydä vähän niiden pariin ja pohtia, että minkälaisia huomioita siitä tulee. Kyllä, kiitos Antti ja Tuomas. Ja tosiaan nyt laitan täältä taas tuon polssin käyntiin, niin saatte vastata muutamaan kysymykseen. Ja tosiaan, jos tulee nyt jotain kysyttävää, niin tässä samaan aikaan voi kysyä Antilta tai Tuomakselta ja sitten siirrytään Sanna-Riikan esitykseen. Tulokset näyttää ainakin ihan mukavilta. Joo, huomasin tämän Kirsin kysymyksen, jos sopii, että otan. Joo. Otan tuota, joo.
Nämä oli tosiaan, en lähtenyt priorisoimaan niitä itse järjestykseen. Nämä oli itse asiassa se järjestys, missä ChatGPT nosti ehkä pikkasen tekisin siitä muutosta tavallaan, loppupäästä nostaisin ennen kaikkea sitä ehkä, voisi sanoa, niitä, miksi niin kuin, jos otan vielä tuon kalvon vielä tuohon näkyviin, niin tätä, että kaikki mukana, ja ehkä tämä niin kuin megatrendien kautta tullut tämä eettinen ja vastuullinen osaaminen, että se kestävä kehityksen, niin nostaisin kyllä korkeammalle vielä, mitä se on tuossa puolivälissä. Tuleeko muita kysymyksiä vai siirrytäänkö Sanna Riikan? Jos ei tule, niin annetaan Sanna Riikalle vuoro ja tosiaan kuullaan vielä, mitä ovat nämä johtamislupaukset LähiTapiolassa. Ole hyvä. Kiitoksia, Emilia. Sen verran sinulta kysyisin tässä, kun ollaan hieman aikataulusta ilmeisesti myöhässä, niin mihin asti minulla on aikaa omalle puheenvuorolle, niin jää sitten keskusteluaikaakin vielä. Saat siihen johonkin ehkä 20 yli. Mä luulen, että sitten riittää vielä meillä hyvin. Hyvä. Hyvä juttu. Eli sieltä kiitoksia nyt. Hei, ensinnäkin tosi paljon siitä, että päästiin LähiTapiolan puolesta tänne Finanssiakatemian ajatustorille kertomaan meidän johtamiskulttuurin muutosmatkasta. Ja minä olen siis Sanna-Riikka Valtonen ja olen täällä meillä LähiTapiolan ryhmäpalveluissa johtamisen kehittämisen vastaavana henkilöstökehityspäällikkönä, eli HRD-päällikkönä. Ja meillä on tosiaan 28 yhtiötä ja me tarjotaan keskitetystä HR:stä kaikille meidän ryhmän yhtiöille näitä palveluita. Ja meillä on täällä osaamisen kehittämisen tiimissä noin 10 henkeä, eli mulla on useita kollegoita. En tosiaan yksinään tätä osaamisen kehittämistä enkä myöskään johtamisen kehittämistä tee. Ja mulla on itsellä aika pitkä johtamistausta. Mä oon ollut yli 15 vuotta esihenkilötehtävissä, johtamistehtävissä, johtoryhmäkokemustakin löytyy. Ja sitten on semmoisen 5 vuotta johtamista valmentanut myöskin tämä etäjohtaminen, hybridijohtaminen tässä on noussut tänään jo esille. Eli olen sitä jo ennen tätä korona-aikaa valmentanut. Eli se on mulle semmoinen tuttu juttu. Mutta mennään sitten hieman, kerron tästä meidän LähiTapiolan ryhmästä sen verran, että mehän ei ole aivan tavallinen organisaatio siinä mielessä, että niin kuin tuossa totesin, meillä on 28 eri yhtiötä, eli meillä on 19 alueyhtiötä, jotka ehkä meidän asiakkaille on niitä tutumpia, niitä läheisempiä, missä ne omat palvelut ostetaan, vakuutukset hankitaan ja palvelua saadaan asiantuntijoilta. Ja sitten meillä on useita ryhmäyhtiöitä, eli itse olen sitten tuolla palveluyhtiöiden puolella. Ja se, miksi tämän tähän nostin, niin tämä myöskin haastaa sitä meidän toimintaa. Eli silloin, kun me lähdetään tekemään yrityskulttuurin muutosta, niin se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy saada kaikki mukaan yhdessä, ja se polku ei ole ehkä välttämättä se suoraviivais. Mä käyn kohta sitä hieman läpi, että miten tämä meidän prosessi tässä eteni, mutta tämä on niinku hyvä tunnistaa, että erilaisissa organisaatioissa asiat etenee hieman eri tavalla. No, miksi just johtamislupaukset? LähiTapiolla ryhmässä johtamisosaamiseen on panostettu useita vuosia. Mä oon itse ollut LähiTapiolla ryhmässä nyt reilun vuoden verran. Mutta aiemmin on jo vuosikausia, kollegat on tehneet paljon työtä johtamisen kehittämisen eteen. Ja muun muassa meillä valmentava johtaminen on tärkeässä osassa. No, mitä nyt sitten viime vuonna tapahtui, niin tunnistettiin tarve selkiyttää ja konkretisoida sitä johtamista ihan käyttäytymisen tasolle. Eli mitä me odotetaan meidän kaikilta esihenkilöiltä, miten me halutaan näyttää ulospäin, että mitä se meidän johtaminen täällä LähiTapiolassa on. Ja sitä kautta lähdettiin kiteyttämään sitä meidän johtamista johtamislupauksille. Meidän koko ryhmän
henkilöstöstä ja kulttuurista vastaava johtaja Susa Nikula on kirjoittanut kirjan ennen jo tänne lähitapiloan tuloa johtamislupauksista. Ja hän on muodostanut tämmöisen johtamislupausten viitekehyksen omassa kirjassaan. Eli miksi johtamislupaukset tehdään, niin totta kai heti tuolla vasemmassa yläkulmassa näkyy, eli se luo sen yhteisen arvopohjan, joka kuvaa sitä yrityksen johtamisen tavoitetta ja määrittää, että minkälaista johtamista se meidän strategian toteuttaminen edellyttää. Toinen asia siellä on se, että johtamislupaukset on ne periaatteet, joihin jokainen esihenkilö voi nojata siellä arkipäivän työssä. Eli voi miettiä, että jos on se kynnyskysymys siinä, että no, miten mä lähden tekemään, niin nojataan silloin sinne johtamislupauksiin ja tehdään niiden mukaisesti sitä omaa johtamistyötä siellä arjessa. Kolmantena johtamislupaukset luo kriteerit sille meidän johtamiskyvykkyydelle. Ja neljänneksi ehkä se tärkein, koska tänään puhutaan siitä osaamisen kehittämisestä, niin on se johtamisen yhtenäistäminen. Eli sillä luodaan se perusta johtamisen kehittämiseen. Jos me ajatellaan johtamista yleisesti, niin se on hyvin monitahoinen käsite. Eli jos me halutaan lähteä kehittämään johtamista, niin voi olla ehkä haastavaa miettiä, että no mihin kohtaan sitä johtamista, mihin se tarve juuri on, mihin johtamisen osa-alueeseen me halutaan sitä kehittämistä kohdistaa. Ja silloin, kun meillä on johtamislupaukset, niin me nähdään myöskin ne tärkeimmät asiat, mihin meidän tulee silloin sitä osaamista kehittää myöskin. No, tässä näkyy tämä meidän luomisprosessi. Niin kuin mä sanoin, että tämä on aika pitkä ja polveileva prosessi. Mä pyrin kiteyttämään tämän tällä tavalla yhdeksi kuvaksi. Tämä meidän matka aloitettiin viime vuoden kesäkuussa, jolloin meillä oli laaja kysely meidän johtamis- ja toimintakulttuurista koko meidän henkilöstölle. Meidän koko ryhmän henkilöstömäärä on noin 4000 henkeä. Osa meillä on yrittäjäsopimuksella, eli on edustajia, mutta meillä on myöskin todella paljon, tai suurin osa meidän henkilöstöstä on ihan palkkasuhteessa olevia. Mutta se, että todella suurella vastausprosentilla 92% tähän vastasi, eli sieltä me saimme valtavasti dataa siitä, että mitä meidän henkilöstö odottaa meistä. Sitten kun me käynnistettiin tämä luomisprosessi, niin me aloitettiin aivan ylimmästä johdosta, eli yhtiöryhmän johtoryhmästä. Heidän kanssa aloitettiin workshoppaamalla ja se, mikä on tärkeää johtamisen kehittämisessä, kun lähdetään tätä kulttuuria muuttamaan, on totta kai se, että meidän ylijohto on sen muutoksen takana. Eli pystyvät seisomaan vankasti niiden lupausten takana, mitä me lähdetään muodostamaan. Eli sieltä lähdettiin ne liikkeelle, edettiin kaikkien meidän toimitusjohtajien, eli kun meillä on ne 28 yhtiöä, niin toimitusjohtajien ja muiden johtajien kanssa lähdettiin työstämään sitä, käytettiin HR-vastaavilla, käytettiin esihenkilöiden workshopissa, palautettiin toimitusjohtajille, tehtiin Forms-kyselyä ja keskustelutettiin erilaisissa yhteyksissä. Laskin, että noin taisi tulla 14 eri kokousta tai työpajaa tai muuta, missä tätä pyöriteltiin sisältöön nämä meidän projektiryhmän yhteiset, jossa me sitten yhdistettiin eri näkökulmia, selkiytettiin asioita, kiteytettiin niin, että saataisiin mahdollisimman konkreettinen lopputulos, joka menisi ihmisillä hyvin mieliin, se muistetaan helposti ja se kulkisi siellä arjessa jatkuvasti mukaan. Tällainen lopputulos me saatiin. 3 lupausta. Johdan arvostavasti, johdan aktiivisesti, johdan tavoitteellisesti. Näiden 3 lupauksen alle me kiteytettiin yhteensä 18 johtamiskäyttäytymistä.
Nämä käyttäytymiset on pääsääntöisesti minä-muotoisia, koska minä esihenkilönä myöskin johdan itse sitä omaa tiimiä. Muutamia kohtia jätimme kuitenkin me-muotoon. Esimerkiksi huolehdimme yhdessä hyvinvoinnista, koska tietyt asiat on sellaisia, että yksin esihenkilö ei voi niistä vastata, vaan myöskin sillä tiimillä on erittäin tärkeä osa, jotta me onnistutaan. Ja näitä johtamiskäyttäytymisiä ja johtamislupauksia me lähdettiin tämän vuoden alussa työstämään sitten erilaisilla tietynlaisilla prosessilla. Ja tässä näette sen prosessin. Eli kuinka me lähdettiin viemään sitten arkeen, ettei se jää vaan jonnekin seinälle tai intran tai muualle pelkäksi sanahelinäksi, vaan se, että se oikeasti menee sinne käyttäytymiseen. Eli miten me lisättiin nyt meidän esihenkilöiden osaamista näiden johtamislupausten mukaisesti. Me lähdettiin ensin kaikkien johtoryhmien kanssa työstämään, eli heidän kanssa pohdittiin tämmöisessä Teams-tapaamisista asiaa, mutta se tuo keskellä kakkosvaihe on se tärkein. Eli koko yhtiön kaikkien esihenkilöiden yhteinen 4 tunnin työpaja. Näissä työpajoissa osa on vielä käymättä, mutta iso osa meidän yhtiöitä on jo sen käynyt. Niissä meidän esihenkilöt pääsee rapistelemaan sitä omaa johtajuuttaan. Eli siellä on erittäin vahvassa osassa itsereflektio, ääneen ajattelu sekä yhdessä keskustelu. Ja se, mikä tässä on tärkeää, että ihmiset on päässyt pysähtymään oikeasti sen oman johtamisen äärelle. Meillä on yleensä tosi kova kiire siellä arjessa. Esihenkilötyössä on tulipalo ja kalenterit on täynnä. Nyt oli aikaa yhdessä keskittyä, miettiä, pohtia. Matka jatkuu vielä. Meillä on johtaja-areena, eli koko meidän ryhmän yhteinen esihenkilöpäivä tulossa toukokuussa, jossa johtamislupaukset on teemana. Siellä me nostetaan ulkopuolisten puheenvuorojen mukana muun muassa nämä aiheet framille, eli käsitellään arvostavasti, aktiivisesti ja tavoitteellisesti aiheita. Ja syksyllä meillä jatkuu vielä tämä prosessi, eli siellä työpaja kakkososassa jatketaan sitä pohdintaa, että miten se oma johtajuus on tässä kuukausien aikana kehittynyt. Mutta tämä ei suinkaan pääty tähän, vaan jos me mietitään sitä, että mistä me nyt sitten tiedetään, että mitkä niitä omia vahvuuksia ja kehityskohteita siinä johtamisessa oikeasti on. Noissa työpajoissahan me tehdään sitä itsereflektiota, mutta monesti se saattaa jäädä sille tasolle, että heijastuu myöskin semmoisen, että minkälainen minä haluaisin olla. Mutta oikea vastaus me saadaan kysymällä niiltä meidän tiimiläisiltä. Ja meillä on huomenna itse asiassa starttaamassa tämmöinen johtamislupauskysely, jossa jokainen henkilöstön jäsen tulee arvioimaan sitä omaa esihenkilöä näiden 18 johtamiskäyttäytymisen mukaisesti. Ja me tullaan saamaan sieltä dataa, toki tietenkin ihan ryhmä- ja yhtiötasolla, mutta jokainen saa oman arvion, mikäli on sitä tiimiä vaan riittävän paljon. Henkilökohtaiset tulokset siitä, että mitkä on niitä omia vahvuuksia ja mitkä on niitä kehityskohteita. Ja kun meillä on sitä dataa, me tiedetään, että mitä tarvii kehittää, mitä tarvii vahvistaa, niin me päästään jälleen eteenpäin. Meillä on syksyllä luvassa seuraava vaihe. Okei, meillä oli, muistatte tuossa aikaisemmassa kalvossa, meillä on siellä se kakkostyöpaja, jossa yhden yhtiön kaikki esihenkilöt ovat yhdessä. Mutta sitten, kun meillä on erilaisia oppijoita, niin, ja nyt kun me saadaan sitä dataa sieltä johtamislupauskyselystä, niin jokainen saa myöskin itselleen ne pääpointit, mitä lähteä kehittämään. Ja kun te näitte äsken, että niitä on 18 näitä käyttäytymistä, niin tulee aika iso paletti pyörittää, jos lähdettäisiin valmentaa ihan jokaista
hyvin systemaattisesti kaikille. Eli me tarjoamme tämmöisen kokonaisuuden syksylle, jossa meillä on erilaiset teemakuukaudet jokaiselle johtamislupauksille. Jokaisesta aiheesta tulee oma luentonsa. Meillä tulee myöskin tämmöisiä viikkosparreja, eli henkilöitä, jotka oppii keskustelemalla paljon, pääsevät keskustelemaan niistä omista teemoistaan. Mutta meillä on myöskin koko syksyn ajan verkkokoulutussisältöjä, jotka on helposti teemoitettu sillä tavalla, että helposti löytää myöskin sen aiheen, mitä itse kaipaa. Eli jos vaikka on haasteita siinä viestinnässä, niin silloin voit mennä ja valmentautua siihen viestintään siellä tietyssä verkkokoulutussisällössä. Ja me kerätään myöskin tämmöisiä luku- ja kuunteluvinkkejä. Eli meillä on ihmisiä, jotka tykkää vaikka lukea kirjoja, meillä on henkilöitä, jotka tykkää kuunnella podcasteja. Sitä kautta myöskin pystyy sitten laajentamaan sitä omaa johtamisosaamista. Eli tämän vuoden matka tulee olemaan tällainen, mutta me jatketaan sitä matkaa myöskin sitten vuonna 2024. Se, mikä on tosi tärkeä muistaa, niin muutos ei tapahdu hetkessä. Johtamisosaaminen vaatii jatkuvaa kehittymistä. Ja se, että voisin lainata tuota meidän pääjohtajaa siinä, että hän on sanonut meidän uusien esihenkilöiden valmennuksessa, että me ei koskaan olla valmiita. Aina voisi olla hieman parempi johtajana. Eli aina löytyy ne nyanssit, aina löytyy tapa kehittää itseään piirun paremmaksi. Ja kuten tuossa sanoin, niin yleensä se oppiminen vaatii hieman sitä ääneen ajattelua ja keskustelua.